Joo, no ylivoimaisesti mun suosikkipelaaja on toi Teemu Selänne, varmaan monen muunkin. Ja syy siihen, miksi se on mun mielestä ihan paras, on se peliäly ja käsitys, mikä silloin kentällä, että se on ihan uskomatonta. Ja samalla, niin kuin, mikä sitten kentän ulkopuolellakin näkyy, semmoinen nöyryys. Ikimuistoisen Leijon hetkeä varmasti tämä 2011 MM-kulta. Kyllä silloin kyyneleet vierähti poskille. Aika vaikeavalta yhtä kenenkään me treenaa, koska kyllä mä taitaisin koko joukkueen ottaa mukaan mun treeneihin. Että kyllä mä laittaisin pojat vetää vähän jalkaprässiä ja pistolikyykkyä pallon päällä, katsoisin, että miten toi niiden jalkavoima toimii. No mä varmaan sanoisin, että vähän röyhkeyttä kundeille, että toi suomalainen peruspelityyli on vähän, että pyöritetään kulmissa ja mennään aika varovasti, niin kovaa vaan Ruotsia vastaan, niin kyllä se voitettaisiin.